Terve kaikille. Tässä videossa ajattelin, että teille miten piirretään manga pojan ruumis. Ja silleen mä ajattelin, tai sitten tässä tulee taas sellainen sarja, mitä sitä ykös, siis ei siis tarkoitin sitä tytön ruumista oli. Mutta eiköhän aloiteta. Eli mä aloitan itse asiassa tällä kynällä. Ensin piirretään ympyrä päälle. Piirretään ympyrä päälle. Noin. Ja sitten piirretään keskelle viiva. Mä en tästä päästä käy hirveän läpi. Mä tekin itse siinä aloittelijalle, kuinka piirretään manga pojan ylävartalo, niin siinä mä kävin niin kuin pään, että miten se piirretään, niin aika hyvin, jos haluatte tietää, niin kattokaa se video. Eli tässä nyt piirrän päätä, noin. Tuohon tulee silmät. Yritän saada tätä muotoa hyvin näin. Ja tähän tuli sitten korvat. Mä laitan vaikka nyt ton näköiseksi tähän tällä hetkellä. Myöhemmin tein sitä paremmat. Ja sitten kaula. Noin. Ja mä piirrän vaikka tähän tämmösen sivuttaisviivan. Ja sitten piirrän nämä olkapäät tähän. Ja olkapää yleensä mä teen silleen, että puolipäätä tästä tämän pään reunasta suunnilleen teen levyiseksi. Eli puolet tästä suunnilleen, kun otetaan ja laitetaan tähän, niin se on suunnilleen yhtä leveä, mitä tämän hartiat. Ja sitten tehdään tämmöiset viivat, jotka menee kohti tavallaan, jos tässä olisi keskiviiva, niin kohti tätä keskiviivaa. Laitan nämä viivat menemään ja sitten tuossa kohti suunnilleen ne alkaa mennä alaspäin tosta. Ja voitte mitata päillä nämä hahmot, jos haluatte, mutta mulla se vie yleensä niin paljon aikaa, että mä vaan katon silmämääräisesti. Ja käytännössä silleen niin väliä, että tai siis silleen, että kunhan se on aina niinku, jos siinä on vaikka kaksi hahmoa, niin kunhan ne niiden hahmojen koot on samanlaista toisinsa nähden silleen, että jos on kaksi hahmoa ja toinen on toista paljon pidempi, niin sen pitää olla aina paljon pidempi sitä toista. Jos se on vain pikkusen vaikka niinku sentin pidempi, niin sitten se, ja toisessa kuvassa se olisi vaikka niinku 10 senttiä, niin sitten se näyttää tyhmältä. Mutta mä pidän monesti tuohon tämän haarojen viivan tolleen, että mä tiedän mistä nämä jalat lähtee. Ja nyt mä lasken kameraa, että mä voin piirtää tämän kohdan tästä. Eli nyt mä vaan piirrän tämmöset, mitkä nyt onkaan, tämmöset suorakulmion tyyliset jutut jaloiksi. Ja polvet tulee tähän suunnilleen tälle korkeudelle, tai no aika lailla just tohon viivaan. Ja sitten pikkusen laitan tätä kaartumaan tosta noin. Ja sitten laitan näin. Ja sitten tämä tulee tosta noin. Ja sitten nämä on suunnilleen yhtä pitkiä näiden. Tässä ollaan noiden reiden ja tämän sääriosuuden. Ja sitten tosiaan tänne vähän pohjetta näkyviin. Ei tarvi hirveästi laittaa. Ja sitten näin. Eli näyttää tuolta. Ja mulla näkyy kivasti heijastettuna tää mun tää rannekello. Mutta tosiaan mä ajattelin, vois tehdä nämä jalat silleen yksinkertaisena. Eli jos ootte kattonut mun manga tytön piirtotutoriaalin, niin tajuatte miksi mä teen tommoset. Mutta jos ette tajua, niin sitten mä kerron niistä enemmän ensi videossa. Mutta jos teet tämmöset muodot, niin sitten ensi videossa mä näytän, miten siitä sitten jatketaan. No niin, eli sori tosta keskeytyksestä. Ja eiköhän mennä käsiin. Ja mä nyt erotan tätä mun sinistä kynääni. Koska sitä alkaa olla tuo kärki tylsä. Joten tarvotaan tätä hetken. Aha, just. Eli tää on tippunut jossain vaiheessa vissiin lattiaan. Joten otetaan toinen sellainen ja kokeillaan sille.
Sori, tässä nyt kestää vähän aikaa. Noin. No niin, ainakin se pysyy jonkun aikaa. Eli käsiin tosiaan siirrytään. Noin. Eli kädet lähtee ihan vaan näistä kulmista, mitä tässä on. Lähtee menemään näin. Ja nousu näin ton paksusia, jolle niillä on hirveitä lihaksia. Ja jos kuvitellaan, että tässä olisi tämän tyypin kylkiluut, niin siihen kohtaa tulee tämä käsien taitos. Eli siihen mä teen yleensä pikkusen tommosen jutun, jossa näkyy niinku tätä osiota. Ja jos mietitte, niin mä kuvaan tätä jopa seuraavana päivänä, koska eilen sen keskityksen jälkeen, niin mulla ei ollut enää aikaa tehdä mitään niinku, siis tätä videota, niin mun piti sitten nyt seuraavan päivänä jatkaa tätä, niin mulla on nyt eri vaatetus mitä eilen. Ja tolta näyttää tuo käsi ja sama käytännössä tähän toiselle puolelle. Ja mä teen sen nopeaa, mä en tee nopeutettuna, mutta nopeaa. Koska mä en halua, että tää kestää ikuisuutta tää video. Ja tää alkaa muutenkin olla ihan lopussa. Eli kädetkin mä teen ihan vaan tälleen hyvin yksinkertaisilla muodoilla tässä vaiheessa. Koska mä teen sitten yksityiskohtaisemmin ensi videossa. Elikkä tää alkaisi olla valmis. Eli näyttää tältä. Tässä on vähän kuprua näköjään. Mutta näyttää tältä. Ja olkaa valmiina seuraavassa videossa. Mä näytän, miten piirretään kaikki niinku silmät, suut, hiukset, vaatteet ja tämmöset. Niin. Nähdään sitten siinä videossa. Kiitän ja kuitan. Kuitan. Kiitän ja kuittaan. Nyt kuulosti jo järkevää.